Tänään saat tietää, keitä me olemme, miksi teemme tämän päivityksen, mitä hyötyä on siirtyä Diasendista Glookoon, mitä kaikkea siihen sisältyy ja miten klinikkasi voi valmistautua päivitysprosessiin ja kaikkeen siihen liittyvään. On olemassa joitain perusasioita, joita sinun on tiedettävä aloittaessasi Glookoon käytön. Käymme läpi ne kaikki ja kerromme, mistä saat lisätukea. Ensinnäkin, mikä on Glooko? Mitä me saavutamme? Glookolla on valikoima digitaalisia terveysratkaisuja, jotka toimivat monissa maissa. Kuten näet, toimimme yli 26 maassa. Toimintamme tarkoituksena on luoda yhteys diabetesta sairastavien ihmisten ja heitä hoitavien terveydenhuollon ammattilaistensa välille. Yhdistämme monia eri tietolähteitä, mikä mahdollistaa etälääketieteen ja kliinisen tutkimuksen ja parantaa yhteistyötä lääkäreiden ja potilaiden välillä. Näet tästä diasta, että meillä on yli 1 000 000 aktiivista potilasta, jotka käyttävät Glookon ratkaisuja. Ja se tapahtuu yli 7 500 klinikalla. Teemme siis hienoa työtä. Glooko-alusta on todella diabeteksen hallinnan eturintamassa. Miksi teemme tämän päivityksen Diasendista Glookoon? Ensiksikin päivitämme ja siirrämme kaikki klinikat ja potilaat Glooko-ratkaisuun, koska sen avulla voimme jatkaa alustan parantamista ja uusien ominaisuuksien kehittämistä, jotka hyödyttävät sekä klinikoita että potilaita tulevina vuosina. Klinikoilla on 4 kuukautta aikaa päivittää. Voit siis tehdä tämän omalla ajallasi ja klinikkasi aikataulun mukaisesti. Tutustumme ensin päivitystyökaluun ja sen käyttöön. Tässä prosessissa näet, miten jotkut ihmiset päivitetään Glookoon. Tähän sisältyvät klinikat, klinikan ylläpitäjä ja henkilökohtaiset potilastilit, eli tilit, joihin potilaat ovat rekisteröityneet kotona. On kuitenkin useita asioita, joita ei päivitetä Glookoon, ja näihin kuuluvat Diasendiin määritetyt yksittäiset käyttäjätunnukset sekä klinikan potilasprofiilit, jotka ovat Diasendin potilasluettelossa. Aiempia laitetietoja voi käyttää Diasendissä päivityksen jälkeen. Tiedot ovat kuitenkin vain lukumuodossa, mitä käsittelen tarkemmin hetken kuluttua. Mitä tämä prosessi tarkoittaa klinikoille? Klinikoiden on valmistauduttava itse päivitykseen. Realistisesti ajatellen on parasta valita tietty päivämäärä päivityksen suorittamiselle. Sen jälkeen teillä on aikaa valmistautua ja ilmoittaa kaikille Diasendi-tilien ammattikäyttäjille. Tämän jälkeen on päätettävä, kuka tiimin jäsenistä on klinikan ylläpitäjä, koska hän on se, joka käy läpi itse päivitysprosessin. Kannattaa hankkia luettelo kaikkien ammattikäyttäjien sähköpostiosoitteista, koska sitä tarvitaan asennusprosessin aikana. Glooko voi siis antaa jokaiselle ammattikäyttäjälle omat käyttäjätunnukset. On tärkeää, että klinikan ylläpitäjä lukee käyttöehdot läpi ja pystyy hyväksymään ne päivitysprosessin aikana. Tämän lisäksi kannattaa tarkistaa laitteiden yhteensopivuus klinikan tarpeiden mukaisesti. Jos asiakkaat tarjoavat erilaisia laitteita, on tietenkin tärkeää varmistaa, että kaikki laitteet ovat käytettävissä Glooko-alustalla ennen päivityksen tekemistä. Itse päivitysprosessi on nopea ja helppo. Seurattava prosessi on todella yksinkertainen, mutta on tärkeää varmistaa, että siihen on riittävästi aikaa, sillä jokaisen ammattikäyttäjän sähköpostiosoite on syötettävä erikseen. Milloin ja miten päivitys on tehtävä? Kun sen aika koittaa, sinulle ilmoitetaan Diasend-verkkosovelluksessa, että on aika päivittää Glookoon, jolloin näet samankaltaisen ponnahdusikkunan kuin tässä näytöllä on näkyvissä. Sen jälkeen voit seurata kaikkia yksityiskohtia ja ponnahdusikkunasta saat päivitykseen liittyviä tietoja. Ikkunassa on linkki, jota napsauttamalla saat lisätietoja ja voit katsella videon, jossa näytetään siirtyminen kaikkine vaiheineen. Kun olet käynyt läpi päivitysprosessin, voit tarkastella Diasendissa aiemmin ladattuja tietoja vain lukumuodossa. Kuten aiemmin kerroin, päivitykseen on varattu 4 kuukautta, joten ehdit hyvin sovittaa päivityksen yhteen klinikan toimintojen kanssa ja löytää aikaa päivityksen suorittamiseen. Klinikkaa pyydetään antamaan ylläpitäjän nimi ja sähköpostiosoite. Hän on siis se ryhmän jäsen, joka käy läpi tämän prosessin. Valitse salasana ylläpitäjätilille ja sen jälkeen voit kirjautua Glookoon hyväksymällä käyttöehdot. Sitten voit aloittaa vuorovaikutuksen uuden Glooko-klinikkatilisi kanssa.
Tässä on oikeastaan kolme yksinkertaista vaihetta. Ensin kirjaudut Glookoon. Kun olet käynyt läpi päivitysprosessin, käynnistät lähettimet uudelleen. Näin ne voivat päivittää ja yhdistää uuden Glooko-tilisi. Lopuksi lisäät kollegasi, jotta muut ammattilaiskäyttäjät voivat käyttää klinikan tiliä. Mitä tämä tarkoittaa klinikkasi diabeetikoille? Potilaat saavat ilmoituksen, kun klinikkasi siirtyy Diasendistä Glookoon. Kaikki kotoa käsin tietoja jakavat saavat sähköpostiviestin, jossa kerrotaan, että heidän klinikkansa on vaihtanut Glookoon. Sen jälkeen myös he voivat päivittää Glookoon ja muodostaa uudelleen yhteyden klinikkaasi ja aloittaa tietojen jakamisen. Päivitystyökalumme auttaa potilaita tässä prosessissa vaihe vaiheelta, ja kun potilaat ovat päivittäneet, he voivat jälleen jakaa tietonsa Glookon kanssa. Näet sen uudessa raportissa, jota käsittelemme pian. Tutustutaanpa tarkemmin päivitystyökaluun. Kun potilaat käyvät läpi päivitystyökalun, heidän on vahvistettava puhelinnumeronsa ja sähköpostiosoitteensa sekä hyväksyttävä käyttöehdot voidakseen käyttää Glooko-alustaa. Mitä Diasendissä tapahtuu onnistuneen päivityksen jälkeen? Klinikat voivat tarkastella tietoja Diasend-alustalla. Ne eivät kuitenkaan voi lisätä tai kutsua uusia potilaita. Myös klinikoiden lähettimien kautta tapahtuvat lataukset menevät uudelle Glooko-tilille. Ne eivät siis voi ladata uusia laitetietoja Diasendiin. Potilaat voivat kuitenkin edelleen käyttää Diasendin verkkosovellusta ja mobiilisovellusta. Lisäksi he voivat edelleen käyttää Diasend-latausohjelmaa, joka heillä saattaa olla kotona kannettavassa tietokoneessa. Mitä Glookossa tapahtuu onnistuneen päivityksen jälkeen? Klinikat ja potilaat käyvät läpi päivitysprosessin. Glooko esitellään heille perusteellisesti ja heitä ohjataan ponnahdusikkunoiden avulla. Esittelyvideo. Tällä videolla näytämme, miten klinikkatili päivitetään Glookoon. Ainoastaan klinikkatilin ylläpitäjä voi suorittaa päivityksen käyttämällä klinikkatilin kirjautumistietoja. Omilla tunnuksillaan sisään kirjautuneet tiimin jäsenet saavat tietoa päivityksestä, mutta he eivät pääse päivitystyökaluun. Kun klinikkasi on aika päivittää, näet päivitystietoja sisältävän ponnahdusviestin, kun kirjaudut Diasend-tilillesi. Kuten näet tästä, se sisältää täsmällisiä päivitystietoja. Linkki ohjekeskukseemme, johon olemme kooneet lisätietoja ja lyhyen videon, jossa selitetään päivityksen tekeminen. Jokaisella klinikalla on useita viikkoja päivitystä varten, ja päivityksen takaraja näkyy tässä. On muutamia asioita, joita kannattaa miettiä ennen Glookoon päivittämistä. Ainoastaan Diasend-tilien ylläpitäjän tulisi jatkaa tilin päivittämistä. Päivitystyökalu siirtää lähettimet automaattisesti uudelle Glooko-tilille, mikä tarkoittaa, että niitä ei voi käyttää tietojen lataamiseen Diasend-tilille päivityksen jälkeen. Lisäksi tilin ylläpitäjä on vastuussa kirjautumistunnusten määrittämisestä jokaiselle tiimin jäsenelle, joten on syytä varmistaa, että siihen valitaan sopiva ajankohta. Itse tilin päivitys vie vain muutaman minuutin. Jos kyse on isommasta tiimistä, voi kestää hieman kauemmin varmistaa, että kaikilla tiimin jäsenillä on tunnukset. Siirry tästä eteenpäin, niin pääset päivitystyökaluun. Sinun täytyy syöttää etunimi, sukunimi ja sähköpostiosoite ylläpitäjän tilille ja valita salasana, joka vastaa vähintään taustalla olevia salasanan vähimmäisvaatimuksia. Luomme nyt uuden Glooko-klinikkatilisi ja ylläpitäjän tilin. Tästä pääset jatkamaan Glookoon käyttämällä juuri syöttämääsi sähköpostiosoitetta ja salasanaa, joilla kirjaudut uudelle Glooko-tilillesi. Tämän jälkeen sinun on hyväksyttävä käyttöehdot, jotta varsinainen sovellus voidaan viimeistellä. Juuri nyt ilmoitamme potilaille, jotka lataavat tietonsa kotona ja jakavat ne Diasend-tilisi kanssa, että heidän klinikkansa on päivittänyt Glookoon. Kutsumme heidät luomaan omat Glooko-tilinsä ja nämä potilaat näkyvät automaattisesti potilasluettelossasi, kun myös he ovat onnistuneesti päivittäneet Glookoon. Päivitystyökalu yhdistää automaattisesti nykyiset lähettimet uuteen Glooko-tiliin. Sinun on kuitenkin käynnistettävä lähettimet uudelleen, jotta ne voivat ladata uudet asetukset ja lähettää uudet tiedot suoraan Glooko-tilille. Seuraava vaihe on luoda kirjautumistunnukset jokaiselle tiimin jäsenelle. Tätä varten sinun on syötettävä jokaisen tiimin jäsenen etunimi, sukunimi ja sähköpostiosoite. Tämä voi kestää muutamia minuutteja.
Siihen kannattaa valmistautua etukäteen, oli tiimi minkä kokoinen tahansa. Näin sinulla on kaikki sähköpostiosoitteet valmiina ja käytettävissä tämän osion täyttämistä varten. Jokainen tiimin jäsen saa sähköpostin, jolla hän aktivoi uuden Glooko-ammattilaistunnuksensa. Tämän jälkeen sinä ja tiimisi olette valmiita lataamaan tietoja uudelle Glooko-klinikkatilille ja analysoimaan niitä. Nyt meillä on yleiskuva Glooko-alustasta. Miten Glooko eroaa Diasend-alustasta? Lyhyesti sanottuna ne ovat hyvin samanlaisia. Monet Diasendista tutuista raporteista ovat saatavilla myös Glooko-alustalla, mutta ne voidaan esittää hieman eri tavalla. Saat silti kaikki samat tiedot ja pystyt rakentamaan tapaamisia näiden tietojen pohjalta vertailemalla eri lähteistä saatuja tietoja. Hoidon optimointi ja merkityksellisten tietojen tarjoaminen. Tästä Glookossa on kyse. Potilaat voivat ladata ja jakaa tietoja turvallisesti joko klinikalla tai kotona verkkosovelluksen tai mobiilisovelluksen kautta. Ja tietojen lataaminen on helppoa useilla eri laitteilla. Tässä vaiheessa katamme noin 95% kaikista markkinoilla olevista diabeteslaitteista. On siis helppo löytää hyviä laitteita, jotka sopivat täydellisesti potilaalle ja ovat myös yhteensopivia Glookon kanssa. Huomaat, että Glookossa yhdistämme ja visualisoimme monenlaista tietoa standardoiduiksi ja toimiviksi raporteiksi, jotka ovat monien kliinisten vuorovaikutustilanteiden keskiössä. Seuraavaksi meillä on erilaisia raportteja, joita potilaat voivat jakaa klinikoille, ja ne voidaan myös viedä ja tuoda sähköiseen potilastietokantaan, jotta saadaan lisää taustatietoa ja muistiinpanoja. Näitä raportteja voidaan saada myös potilaiden etäseurannan avulla, mikä todella auttaa tehostamaan klinikan toimintaa. Tässä on lueteltu joitain raportteja, esimerkiksi yhteenveto, yleiskatsaus ja peittokuva. Diasendin yhteenveto antaa kokonaiskuvan suuresta tietomäärästä, ja sen avulla näet muutamia keskeisiä mittareita, joita haluat ehkä tutkia tarkemmin. Seuraavaksi on yleiskatsaus, jossa verrataan useista lähteistä saatuja tietoja pidemmältä ajanjaksolta ja jos voi olla vuorovaikutuksessa kuvaajan kanssa. Yksittäisiä kiinnostavia päiviä on mahdollista tarkastella yksityiskohtaisemmin. Keskustele niistä taas potilaan kanssa ja hanki lisää tietoa. Seuraavaksi meillä on peittokuva, jonka avulla voi tarkastella verensokeri- ja CGM-tietoja yksittäisten päivien tai kaikkien viikonpäivien osalta. Se on todella joustava raportti, jonka avulla voit erottaa tietyt päivät ja tarkastella potilaan käyttäytymiseen liittyviä tekijöitä. Seuraavaksi meillä on kalenteri. Kalenterissa näkyvät jälleen tiedot eri lähteistä, verensokerista, CGM:stä ja insuliinipumpuista sekä liitetyistä kynistä. Voit tarkastella kaikkia näitä tietoja rinnakkain useiden päivien osalta kerrallaan ja tutkia päiviä yksityiskohtaisemmin, kun näet alueita, joihin haluat perehtyä lähemmin. Seuraavaksi meillä on päiväkirja. Tämä on monille potilaille ja lääkäreille tuttu perinteinen näkymä, ja sen avulla on helppo perehtyä syvällisesti eri luokkiin ladattuihin tietoihin. Seuraavaksi meillä on näkymät. Tätä käytetään yleensä insuliinipumppujen kanssa, ja se osoittaa keskeisten tapahtumien, kuten setin ja kohdan vaihtamisen sekä tilapäisen basaalin käytön vaikutukset verensokeriin ajan mittaan. Lopuksi meillä on laitteet-välilehti. Sen avulla lääkäri saa kunnolla käsityksen potilaan käyttämistä laitteista ja myös näiden laitteiden asetuksista. Se on kätevä, jos haluat palata aiempiin asetuksiin. Käsittelemme näitä yksityiskohtaisesti tämän sarjan seuraavassa webinaarissa. Lisäksi kerromme tarkemmin, miten näitä voidaan käyttää klinikoilla, jotta jokaisesta konsultaatiosta saadaan mahdollisimman suuri hyöty. Katsomme ensin potilasluetteloa Glookossa. Tässä on myös useita ainutlaatuisia ominaisuuksia, jotka ovat mielestäni erityisen hyödyllisiä. Ensimmäinen on mahdollisuus luoda mukautettuja tunnisteita. Tämän avulla voit merkitä yksittäisiä potilaita heidän hoitotapansa, ehkä hoitotyypin tai jopa diabetestyypin perusteella. Näin voit käyttää näitä tehokkaita suodattimia potilaiden merkitsemiseen ja yksittäisten kliinisten tapausten järjestämiseen, olivatpa ne sitten raskausklinikoita tai klinikoita, joita hallinnoi tietty ryhmä lääkäreitä. Ne mahdollistavat pitkien potilasluetteloiden yksinkertaisen hallinnan ja virtaviivaistamisen, mistä on hyötyä kiireisille klinikoille. Voit myös kutsua yksittäisiä potilaita potilasluettelosta jakamaan tietoa kotoa käsin.
Tällöin he saavat kutsun, jossa he voivat ladata Glooko-sovelluksen ja aloittaa tietojen lataamisen useilla eri laitteilla. Glooko-klinikalla näet, että meillä on eri tapoja ladata tietoja. Voimme käyttää joko Glooko-lähetintä tai Glooko-latausohjelmaa. Näet Glooko-lähettimen ruudulla. Lähetin on mobiilipohjainen ja siinä on yhteys Bluetooth, NFC:n, USB:n ja infrapunaikkunan kautta, jota jotkut laitteet käyttävät. Kun olet tehnyt päivityksen, sinun on käynnistettävä lähetin uudelleen varmistaaksesi, että se voi ladata tiedot uudelle Glooko-tilille uusilla asetuksilla. Potilastilien luominen ja laitteiden määrittäminen on keskeinen vaihe jokaiselle klinikalle. Kun lataat laitteita ensimmäistä kertaa, huomaat, etteivät lataukset olekaan Diasendin klinikka-välilehdellä, vaan uuden Glooko-profiilin määritä laitteita-välilehdellä. Täällä voit määrittää laitteet ja lataukset yksittäisille potilaille alustalla ja luoda uusia potilaita, jotka näkyvät sitten potilasluettelossa. Täällä voit myös luoda PDF-raportteja, tarkastella tietoja, muuttaa asetuksia ja niin edelleen. Yksi tärkeimmistä eroista Diasendin ja Glookon välillä on se, että sinun on määritettävä jokainen tehty lataus. Kun olet ladannut laitteen, sinun on määritettävä laite tietylle potilaalle. Tämä tallentaa tiedot kyseisen potilaan Glooko-profiiliin ja ne pysyvät alustalla. Jos et tee tätä, näet lataukset 24 tunnin ajan tässä luettelossa, joten sinulla on runsaasti aikaa määrittää ne potilaille. Sen jälkeen ne kuitenkin poistetaan luettelosta ja sinun on ladattava laite uudelleen. Myös määritettyjen laitteiden välilehdellä voit tunnistaa erityyppiset diabeteslaitteet, jotka on ladattu, olivatpa ne sitten mittareita, CGM-iä, insuliinipumppuja tai liitettyjä kyniä. Voit suodattaa jokaisen näistä sekä jokaisen Glooko-tilin kytketyn lähettimen. Jos ladatun laitteen sarjanumero on jo Glookon tietokannassa, näet latauksen vieressä potilaan nimen ja voit määrittää laitteen potilaalle. Jos nimi on oikea, valitset vain yksinkertaisesti Määritä kohteelle. Jos useita vastaavuuksia löytyy valitsemalla Määritä toiselle potilaalle, voit käydä läpi kaikki vastaavuudet etsiäksesi potilaan, jolle haluat määrittää laitteen. Ominaisuus, jonka avulla voidaan hakea olemassa olevia potilaita ja sekä saada ehdotuksia, auttaa varmistamaan, ettei meillä ole päällekkäisiä profiileja yksittäisistä potilaista. Jos et löydä etsimääsi potilasta ehdotuksista, voit valita Määritä toiselle potilaalle ja syöttää henkilötiedot potilaalle, jolle haluat määrittää laitteen. Jos potilasta ei löydy, häntä ei ole vielä potilaslistallasi ja sinulla on mahdollisuus luoda uusi tili tälle potilaalle. Jos haluat luoda uuden potilastilin, valitse Näytä potilaat-välilehti. Potilaalle tiliä luotaessa sähköpostiosoite on valinnainen. Jos syötät osoitteen, potilas saa kutsun asentaa Glooko ja jakaa tietoja kotoa klinikan kanssa. Näytä potilaat-välilehdeltä voit myös lähettää kutsun uudelleen. Uuden tilin luominen. Kun luot uuden tilin, tarvitset potilaan etu- ja sukunimen sekä syntymäajan ja sähköpostiosoitteen. Kuten aiemmin todettiin, kun potilas rekisteröidään, hän saa automaattisesti kutsun. Silloin hän voi rekisteröityä Glookoon ja ottaa klinikalla luodun profiilin haltuunsa. Kuten kerroin, on tärkeää, että klinikat tarkistavat käyttämiensä laitteiden yhteensopivuuden. Löydät nämä tiedot sekä Glookon yhteensopivuussivulta että Glooko-lähettimen pikaoppaasta. Löydät näistä koko joukon eri valmistajia ja laitteita, jotka ovat yhteensopivia Glooko-alustan kanssa. Olipa kyseessä sitten verensokerimittari, insuliinipumppu, insuliinikynä tai CGM-laite. Usein kysyttyjä kysymyksiä. Onko klinikan käyttäjätunnus siis erilainen? Kyllä. Klinikoilla on eri käyttäjätunnus uudella Glooko-tilillä kuin vanhalla Diasend-tilillä. Muuttuuko klinikan tunnus? Diasendissa olleen Unique Clinic ID-tunnuksen sijaan uudella Glooko-tilillä on niin sanottu ProConnect-koodi. Se toimii samalla tavalla ja kun potilaalla on ProConnect-koodi, hän voi syöttää sen profiiliinsa ja jakaa tietoja kotoa käsin. Onko lataamiseen olemassa eri menetelmiä?
Kyllä, ehdottomasti. Kuten iOS:ssä, myös Glookossa voi ladata tietoja latausohjelman tai Glooko-lähettimen kautta. Potilaat voivat lisäksi ladata tietoja Glookon mobiilisovelluksen ja Glookon latausohjelman avulla kotona sekä kannettavilla tietokoneillaan. Määrittämiselle ja lataamiselle on aikaraja, kuten aiemmin kerroimme. Kaikki laitteiden lataamisen yhteydessä tehtävät määritykset on tehtävä 24 tunnin kuluessa. Muussa tapauksessa kyseistä merkintää ei enää näy määritetyt laitteet välilehdellä ja se on ladattava uudelleen. Missä tiedot ovat? Laitetietoja ei siirretä Diasendistä Glookoon. Jos kuitenkin haluat tarkastella aiempia latauksia, voit tehdä sen vain lukumuodossa Diasend-alustalla. Jos tarvitset lisäapua, sitä on saatavissa. Saat apua näytöllä näkyvistä osoitteista tai ottamalla yhteyttä tukitiimiimme. Yhteystiedot ovat nyt näytöllä. Ohjekeskuksessamme on myös erinomainen UKK-sivu, jolla on hyvin monenlaisia kysymyksiä vastauksineen.